missä me kerrotaan, että meillä riitti. Meillä riitti nyt. Ei me voida elää tällä enää. Ja me tiedetään, että on parempi tapa elää. Ja tää on niinku kansa on heräämässä. Me ruvetaan kokoontumaan täällä torilla. Niin kauan kunnes tulee näkymä muutos. Ei siinä muuta. Pystytään siihen ja tää on just se me tekemässä sitä, mitä tää maa kaipaa just tällä hetkellä. Kuulin varmaan kavereilta, että täällä olisi jonkunnäköistä happeningia. Meillä oli itse asiassa sellainen suunnittelu, tai pidettiin pieni kokous tähän liittyen kotona jo, että mitä voisi sanoa. Ja meni vähän päällekkäinkin tämän itse asiassa virallisen järjestöjen kanssa, kun ei tiedetty, että hekin kokoustaa tästä asiasta. Me oltiin kanssa kuultu, että kaupungilla jengi kokoontuu, kaupungin maailmalla jengi kokoontuu ja sitä on tietysti siistiä, että toi olisi ehkä tarpeellista, tai on tarpeellista, että Turkuunkin ja näin. Kävit teistä joku tuolla lavalla ihan puhumassa? Mä kävin pari kertaa joo ja sitten mun kaveri kävi, joka ei tää kokouksessa kanssa. Me käytiin itse asiassa yhdessä ekan kerran. Kun jännitti niin paljon, niin mentiin käsi kädessä sitten. Millaisista asioista te halusitte puhua? No, mä tiedän enää ehkä enemmänkin semmoisesta niinku... Ota pause, ei kuulu. Laita sut kiinni vähän. Kyllä se saadaan puhdistettua, me väistetään kyllä. Sitten kun se tulee kohdalle. Että valtion koneisto, joka on luotu sorretun luokan kurissa pitämiseksi, minä olen samaa mieltä. Ja Suomen maa tarvisi ja vaatisi lisää jotain esimerkiksi Mr. Bob Dylanin kaltaisia protestilaulajia, jotka herättäisivät tätä kansaa edes johonkin todellisuuteen. Turun vanha ekotori. No niin, jättäkää ne jenki-skeidat sun muut ja ne paskat. Koittakaa herätä todellisuuteen. Esimerkiksi nuorisokin esimerkiksi. Ja minä olen sitä mieltä, että kuten itämaiset filosofit ovat aikoinaan sanoneet, että tavallinen ihminen elää unessa. Minä olen ihan täysin sitä samaa mieltä. Kiitos teille. Loppu. There's room at the top, they are telling you still. But first you must know how to smile as you kill. If you want to be like the folks on the hill, a working class hero is something to be. Ja sama suomeksi. Työväenluokan sankari. Sitä minä olla halusin. Työväenluokan sankari. Haluat kai olla sinäkin? No, Tähetorikokouksia. Tää tuli nyt viime kesänä jossain vaiheessa, kun tuli tuo manifesti tuolta Espanjasta. Ja odotin, että millain aina tuohon elokuun alkuun, että tapahtuu sitä mitään. Ja sit kun ei niinku mitään ollut, niin mä pistin siitä sit sähköpostia ja kutsuin ihmisille, että kiinnostaako tämmönen toiminta. Ja nyt pikkuhiljaa alettiin sitten tuossa elokuussa
funtsia, että mitä tää voidaan niin toteuttaa Turussa. Tähän nyt tätä liikettä koetetaan kehittää. Että lähdettäisiin kamppailemaan näitä leikkauksia vastaan, mitä nyt ympäri Wall Streetillä tapahtuu Euroopassa. Joka kaupunki, vähänkin suuremmassa kylässä kaupungissa Euroopassa on ollut näitä juttuja nyt tää päivän aikana ja jo pitkään. Nyt täytyisi vaan niin suomalaiseen kulttuuriin saada tää myöskin, että me voimme yhdessä vaikuttaa. Siitähän tästä lähdetään. Ehdottomasti ihan hyviä puheenvuoroja käytettiin, 55 kappaletta. Just tästä niin se, että vielä enemmän saisi niin ihmiset aukasta suuta. Me odotettiin niin järjestävä taho, että vielä enemmän oltaisiin saatu niin ihmisten kantoja auki, mutta ehkä huomenna jatkuu sitten vilkkaampana, kun huomaan, miten tämä juttu menee. Että näin, kiitoksia. Kommarit irti! Lähti takaisin! Määrittele ääni!